Tervehdys, tervetuloa Asuntolantin kyytiin. Mä just äsken, no jokunen aika sitten, niin ajoin tähän töölöön ja tein Kaara TVn tuonne YouTuben puolelle videon, jossa mainitsin nopeasti ton Asuntolantti-tarinan ja ajattelin, että voisi olla kiva tehdä ihan tänne omaan kanavaan vähän kertoa taas näitä kokemuksia, kerrata ja että ehkä tässä tapauksessa tämän puhelimen mahdollisuuksia hyödyntää, niin mennään tähän ohjaajan näkymään samalla lailla kuin siinä Kaara TV:n YouTuben videossa. Ja mä oon nyt tässä liikkeellä Volvo C40 ja siitä tosiaan on tarinaa tuolla Kaara TV:n tubessa. Tuolla kyllä heiluu vähän yksi jalusta, joka oli vähän tuossa piilossa jalkatilassa. Ettei ole ihan tuossa istuimella, vaikka tuskinpa noiden muutamien asioiden takia kukaan murtautuu autoon, mutta ei sitä koskaan voi tietää. Mut juu, ajattelin, että tässä nyt avaa vähän, kun mainitsin, että on todella oikealla alalla. Mulla täytyy kyllä tuo jalusta nostaa noin. Tässä asunto- ja kiinteistövälityshommassa. Ja tää on suorastaan niin yllättänyt mut positiivisesti, kuinka kivaa hommaa tää on. Että vaikka mä oon vähän tämmönen taiteilija, journalisti, toimittaja, niin videotuottaja, niin mä nautin suuresti siitä kiinteistövälitykseen liittyvästä hyvin tarkasta paperi- tai kirjallisesta, siis tänä päivänä se ei ole paperityötä, vaan tehdään niin kuin digitaalista asuntokauppaa ja tehdään kaikki ilmoitusmateriaalit tuonne meidän kivijärjestelmään, mutta musta se on tosi kivaa hommaa sekin ja kiva kun saa silleen keskittyä ja pitää keskittyä ja täytyy niin kuin huolehtia, että kaikki yksityiskohdat on oikein ja tarkistettu ja niin kuin tehdään by the book ja kerralla oikein, niin kuin meidän myyntijohtaja Arimax Klassikissa Petri Kylnöin sanoi, että täytyy tehdä kerralla oikein, olla tosi huolellinen. Ja se on musta tosi kiva elementti ja sitten mä nautin suuresti siitä, että on semmoista liikkuvaa, elävää hommaa, että mennään tapaamaan ihmisiä, tutustuu asuntoihin ja tehdään sitten tarjousta. Ja sitten kun ollaan päästy sopimukseen, että tätä lähdetään välittämään ja tästä lähdetään hakemaan hyvää hintaa ja markkinoimaan, niin sitten järjestetään kuvaukset ja käyn itse tekemään sen tuotannon. Mä käytän valokuva Antti Nymanin palveluita. Nymanilla on Heikki Kivijärvi, joka on mun kohteet tähän mennessä kuvannut 3 kohdetta. Eli tuossa Kaskenkaatajatiellä Tapiolassa rivitalokohde, joka meni ihan muutamassa päivässä. Oli todella hyvä kohde. Ja sitten Ruutikatu, josta on nyt tarjous sisällä, mutta vielä haetaan vähän parempaa omistajaa ihan tyytyväinen. Ja katsotaan, että jos päästään vielä neuvottelemaan olemassa noista tarjouksista. Tai tässä on muutama ehdokas sitten, jotka mahdollisesti jättää tarjousta myöskin, jolloin päästään sitten neuvottelemaan, kuka sen asunnon oikeasti haluaa. Ja sitten Koivuviita Pohjois-Tapiolan rivitalokohde, joka oli just tässä viikonloppuna oli esittelyt ja siellä kävi valtavan määrän perheitä, isoa kiinnostusta ja se oli meillä tämmöinen tarjouspäiväkohde, toimi tosi kivasti, vaikka sitten loppujen lopuksi niin yksi perhe, joka sen tosiaan halusi, niin jätti hyvän tarjouksen ja pari oli sitten silleen niin kuin oli just hilkula ja loppujen lopuksi molemmat eri syistä johtuen niin vetäytyvät, että sitten jättäneet tarjousta. Ehkä siinä oli vähän sitä ajatus, että jos ei sitten meniskään, niin olisi ehkä mahdollisuus sitten vielä neuvotella myöhemmin. Ties vähän edullisemmalla hinnalla, mutta näin ei käynyt, vaan siinä edetään ja ostotarjous on hyväksytty. Ja kauppakirja itse asiassa lähtee, ollaan muokkailtu sitä ja olen muokkaillut sitä ja se lähtee sitten eteenpäin tänään. Ja huomenna on muutama hankintakäynti, jotka tuli mukavasti sieltä Koivuviidasta. Todella paljon kiitoksia luottamuksesta tässä vaiheessa kyseisille perheille. Tosi hieno päästä tutustumaan teidän koteihin ja sitten tehdä sitä omaa tarjousta siitä, että miten minä näitä koteja markkinoisin ja toisaalta miten me Remax Klassikissa, meillä Klassikissa on ryhmätyötä se ja yleensäkin Remaxissa, niin on tämä idea, että tehdään hyvin yhteistyössä niitä välityshommia, ettei niin, että se olisi niin kuin soolohommaa, vaan enemmänkin niin kuin yhteistyön hengessä koko homma toimii. Ja meidän iso toimisto Remax Classic Pohjois-Tapiolassa tarjoaa juuri tätä, että tehdään yhteistyössä sitä hommaa. Ja 18 hetkeä taitaa, olisiko tämän päivän luku nyt sitten 19 jo ainakin. Katja Huismin tuli justiinsa ja
Huisman ja tota, Huisman, anteeksi jos mä sanon väärin. Ja tota, siitä tota, kiva lähteä huomenna sitten käymään näissä kohteissa. Ja sitten aivan mahtava juttu, kiitoksia vielä sinulle, joka olit yhteydessä, en sano nimiä, mutta tota, kun olen tehnyt näitä videoita ja kertonut omilla kanavilla, niin Kaara TV YouTubessa ja sitten täällä omassa YouTubessa ja toki tuolla arvosisällön puolella, niin että näitä kiinteistövälityshommia teen edelleen autotoimittajahommia, mutta kiinteistövälityshommia teen tosissani ja tota, kovalla temmolla ja innoissani ja tykkään tästä hommasta ja on ollut todella miellyttävää lähteä tähän alalle mukaan ja kiva koen sen, että se on palvelutehtävä ja tota, se on ihana palvella ihmisiä hyvin ja tehdä sitä laatumediaa ja toisaalta sitten kun hakea sitä oikeaa ostajaa ja palvella myös niitä ostajaehdokkaita, niin hän oli sitten näitä mun videoita seurannut ja koki, että mä voisin olla oikea välittäjä sitten heidän kotia myymään. Ja aivan mahtavaa, muutaman viikon päästä sitten pääsen sitä kotia katsomaan ja tutustumaan ja tota siitä toivottavasti päästään sitten eteenpäin. Ja tota, jos mä tätä ihan kertaa vielä tota, kiva aina sille vähän lyödä yhteen, niin tota, alussa silloin, se oli syyskuun loppua, käytännössä niin kuin lokakuussa alkoi, niin tota, tosi paljon uutta ja niin kuin opettelua. Marraskuussa sitten jo niin kuin päästiin ensimmäisen kohteen kanssa vähän liikkeelle ja sitä tiedonkeräystä ja koko sitä hommaa saadaan niin kasaan niin, että päästään myymään. Joulukuussa myyntiä, siinä meni se. Sitten tota, joulukuussa myös tämä toinen kohde Ruutikadun Leppävaarassa, kerrostalo 4, joka tosiaan vielä pystyy tarjoamaan. Nyt on yksi tarjous sisällä, mutta tota, mielellään autetaan lisää hyviä ostajaehdokkaita ja hyviä tarjouksia. Ja samoin sitten Koivuviita Pohjois-Tapiolassa, erittäin kiva rivitalokohde, joka myös meni nopeasti ja nyt sitten mahdollisesti tulossa todella kivoja kerrostalokohteita tässä tota, useampia helmikuussa myyntiin, joka on kyllä fantastisen kiva juttu, todella mahtavaa päästä niitä tekemään ja toivottavasti pääsen ja tota, niin kuin työn touhussa ja todella iso apu on ollut kyllä niin kuin sekä Klassikin yrittäjä Kyösti Köpä Juntusesta, joka auttaa näissä käytännön asioissa. Just tässä nämä kaupakirjat, niin aina menee ilmoitus ja tota, se työ, mikä tehdään niin kuin ennakkoon, ennen kuin se markkinointi laitetaan käyntiin, menee aina Köpän kautta. Hän tarkistaa, että sitten kaupakirjat ja kaikki yksityiskohdat, niin se on todella hienoa, että on semmoinen backup. Ja sitten myyntijohtaja Petri Kyllönen on niin kuin hyvin voimakkaasti tässä takana ja taustalla ja auttaa ja on ottanut mua mukaan myös tota, todella mielenkiintoinen kohde tuossa yhteistyössä niin kuin mediatuotannon ja myynnin kautta meille tota, noin, tuota, vähän kauempaan. Palataan siihen ja se ei tule sillä tavalla niin kuin julkiseen myyntiin, että enemmän tota, noin, mennään sitten niin kuin, lähestytään yrittäjiä, jotka voisivat olla niin kuin potentiaalisia tämän paikan ostajia. Ja kyllä ne on niin kuin koko aika on yhteydessä ja tota, tsemppaa ja auttaa ja neuvoo ja just voi niin kuin kysyä asioita, että miten toimii tässä tilanteessa, kun on tämmöinen keissi ja tämmöinen kysymys tuli, niin tota, se on kyllä niin kuin aivan korvaamattoman tärkeää tässä uran alkuvaiheessa. Ja pyrin olemaan sitten itse aikanaan, kun osaan tämän homman, niin olen LKV ja vähän muitakin alaan liittyviä remaksijärjestelmiä koulutuksia on sitten takana ja käytynä ja tota, olemassa, niin että voisin auttaa sitten niitä tulevia huippuvälittäjiä. Ja itse tässä tietysti pyrin siihen tota noin, sapluunaan, eli huippuvälittäjän sapluunaan nousemaan oman työni ja hyvän palvelun kautta. Että tämmöinen fiilis, todella siis kivaa hommaa. Ja mä itse asiassa tässä on nyt justiinsa menossa vähän vaihtaa kampetta. Mä olin tuossa iltapäivälenkin tekemässä illalla vähän työjuttuja. Eli on ensin näyttö Ruutikadulla ja tota sen jälkeen vielä tuo kauppakirja eteenpäin. Sitten vielä ihan niin ennen sitten nukkuvan menoa aion hetken aikaa leikata Kaara TV:n arvosisältöä, että saadaan sinne taas uusi koeajo esille. Sinne on tulossa nyt muutama ensifiilisjuttu Cupra Leonista ja Volvo C40, jolla nyt tällä hetkellä ajan. Ja sitten tota, tulee tietysti näiden autojen koeajorapparit ja sitten tulee vielä nyt siellä on Volkswagen Polon ensifiilisiä, uuden Polon ensifiilisiä. Ja kun ei ole rappari, mutta vielä tulee sitten uudelleen rappari, koska mä vähän testasin kännykkä kuvaamista. Ja tota, kyllä se on selvää, että se ei ehkä laadullisesti ole ihan niin hyvää. Tosin tää on nyt jo huomattavasti parempaa. Ja tota, tää kyllä vaikuttaa tosi hyvältä. Ja tää on tosi kiva tää ohjaajan muoto, jossa
voi näyttää, että kuvaa niin kuin eteenpäin ja sitten toisaalta näkyy puhuja myös tuossa pienellä ruudulla. Hei, kiitos ja katsoit tämän videon ja palataan taas asiaan uusien tarinoiden kanssa. Morjesta, morjesta.